Kiira Korpi, minkälaiselta tuo tuntui, kun pääsee tällaisessa kontrolloidussa olosuhteessa harjoittelemaan auton käsittelyä? No on kyllä tosi mielenkiintoista ja hyödyllistä, että, ja ihan hauskaakin. Mutta kyllä siinä niinku tarkkana pitää olla ja ei se ihan helpolla ne kaikki onnistu, että kyllä tämäkin laji treeniä vaatii. Onko tältä päivältä nyt tähän mennessä jäänyt mitään mieleen sellaista, että joka varmasti on liikenteessä jää käyttökelpoista? No joo, että siis toi jarrutus, että siinä oikeasti pitää kunnolla painaa sitä, että saa sen jarrun ihan pohjaan, jos tarvii hätäjarrutus tehdä. Ja sitten samoin se, että sitä rattia ei tarvii ihan hirveästi vääntää, että sellaiset hallitut, ennemminkin hitaat liikkeet, kuin sitten sellaisia äkkinäisiä, voimakkaita, nopeita liikkeitä. Arto Grönruus, onko mitään sellaisia knoppijuttuja, mitkä pitäisi aina muistaa, kun talvella lähdetään liikenteeseen? No se on ensinnäkin se, että kun lähdetään kotiovelta autolla liikkeellä, niin pitäisi katsoa, minkälaiset on olosuhteet. Ja monihan meinaa mennä jo nurin parkkipaikalla kävellessään. Ja kun sen autorattiin istutaan, niin sen kelin mukaan. Eli näissäkin harjoituksissa tänään, niin asiakkaiden kanssa pääpointti on se, että ihmiset alkaa huomaan eri harjoituksissa nopeuden merkityksen. Pelkästään jo 5 kilometrin nopeuden pudottaminen tuo onnistumisen elämyksiä.